Eli ajateltiin, että tuotetaan tämmöinen täsmäisku siitä, että miten tämmöinen PEX-rakenteinen kilpi rakennetaan. Eli suunnilleen tämän näköinen tuotos olisi tarkoitus tehdä. Ja käydään aluksi läpi pikkusen erilaisia rakenteita, mitä materiaalia tarvitaan ja mitä työkaluja tarvitaan tämmöisen tekemiseen. Eli lähdetään materiaalista liikenteeseen. Ensinnäkin kilvenrakennus lähtee aurausviitasta, eli käytetään tätä keskiputkena kilpeen ja sen ympärille sitten kaikki muut runkorakenteet toteutetaan käyttövesiputkella eli PEX-putkella. Lisäksi tarvitaan reunapehmusteeksi putkieristettä. Itse tykkään ostaa hiukan kyseenalaista mainista huolimatta niin Bilteemasta omat putkieristeet. Näitä saa parin metrin pätkissä ja aika halvalla sieltä. Ja en ole ainakaan itse huomannut muutaman 10 kilven kokemuksella laatueroja suhteessa kalliimpiin vaihtoehtoihin. Samoin PEX-putket yleensä hankin sieltä. Ongelmia ei ole ainakaan itsellä ollut laadun suhteen. Retkipatjaa suosin itse tämän näköistä tuotetta kuin Kaira Alu 8 milliä. Tämmöinen alumiinipintainen. Se nyt on tässä hommassa käytännössä visuaalinen piirre, mutta tämä alumiinipuoli on ainakin niin kuin aika siivon näköinen sitten siinä lopputuloksessa. Siinä materiaalit mennään sitten pienempiin juttuihin, eli teipit ja nippusiteet. Rakennetaan kilpi tänään hyödyntäen siis nippusiteitä. Näissähän koot menee sekä hännän leveyden että pituuden mukaan. Tämä on 3,6 milliä leveä nippuside ja pituutta löytyy noin 140 milliä. Tässä ei tarvita hirveän jykeviä tai isoja nippusiteitä, että suunnilleen tämmöinen koko luokka ihan hyvin riittää tähän puuhaan. Näissäkin on aika villeä laatuvaihteluita. Itselläni on tämmöisiä panduitin nippusiteitä, jotka on vähän kalliimman puoleisia, ei napsaa niin herkästi rikki, mutta ihan mikä tahansa halvin nippusidemalli käytännössä, koska se liitos varmistetaan sitten teipillä vielä lisäksi, niin riittää tähän hommaan. Tämä on ehkä enemmän semmoinen kokoonpanon apuväline. Sitten meillä on erilaisia teippejä. Nyt ei pidä säikähtää useaa teippilaatua tässä. Jos haluat tehdä kilven tasan yhdellä teipillä, niin valitse noin 50 millinen Advancen harmaa ilmastointiteippi. Jos haluat käyttää 2 teippiä, niin yhteen suuntaan vahvistettu lasikuituteippi on hyvä valinta. Ja siinä vielä lähikuvaa tälle kameralle, eli suunnilleen tältä sen pitäisi näyttää. Lasikuituteippi tai lasikuitunauha nimellä myydään myös semmoista, missä ei ole liimakalvoa, vaan pelkät lasikuidut, ja siitä ei ole apua bofferin rakennuksessa. Myös tämmöinen yhteen suuntaan vahvistettu, eli tässä teipin rullan suunnassa lasikuitettu teippi riittää, ei tarvitse 2 suuntaan vahvistettua. Itse tykkään ostaa suoraan kilvenrakennukseen tämmöistä noin pari senttiä leveätä rullaa, mutta voi myös ostaa täysleveä eli noin 5 senttisen rullan, ja siitä kun alkuun katkaisee saksilla sopivasta kohdasta tähän tyyliin, niin saa tarvittaessa sitten eri levyistä soiroa aikaiseksi. Yes. Eli siinä on tärkeimmät teipit. Lisäksi ihan puhtaasti visuaalisista syistä teippaan runkoputken mustaksi tällaiselle, ettei se paljas aurausviitta jää näkyville. Hiukan, eli tässä on mustaa CCM-mailateippiä. Lisäksi vielä valkoista mailateippiä, jota käytetään yhdessä erikoisvaiheessa. Tämän voi hyvin skipata, samoin kuin sekä tennismailagripiin, joka laitetaan sitten siihen loppuun kilven keskelle otekohtaan, ja pieni pätkä mustaa sähköteippiä sen paikalle lukitsemiseksi. Eli tässä enemmänkin pakolliset teipit ja tässä sitten ekstra herkkua. Sitten päästään työkaluihin. Käytännössähän PEX-kilven rakentamisen yksi parhaista puolista on se, että se ei vaadi kauheasti työkaluja. Mulla on tässä riville niitä, mutta jos totta puhutaan, niin pystyisin rakentamaan tämänpäiväisen kilven pelkästään tämän avulla, eli mattoveitsi tai katkoteräveitsi. Itse tykkään katkoteräveitsistä siksi, että tässä on tosi helppo napsauttaa sitten tylsistynyt veitsenpätkä pois tarvittaessa. Ja sitten myös
terän pituudella säädellä sitä, että mitä leikataan. On kuitenkin hyödyllistä käyttää myös hiukkasen muita työkaluja. Eli nyt kun tehdään nippusiteillä, tarvitaan myös pora. Periaatteessa voitaisiin tehdä rakenne myös kokonaan ilman nippusiteitä pelkän teipin varassa. Mutta pora helpottaa elämää kummasti ja nippusiteet. Eli mikä tahansa akkuporakone ja pikkusen nippusiteen häntää leveämpi poran terä. Eli että se nyt saadaan kivasti sujautettua sitä syntyneestä reiästä läpi tuo nippusiteen häntä. Sakset on kivoja ennen kaikkea retkipatjan leikkaamiseen. Mittavälineet. Musta ihan ylivoimainen väline PEX-rakenteiden tekemiseen ja näytän kohta miksi, niin tai selviää tuossa kilpeen rakenteessa on tämmöinen mittanauha, mitä niin ompeluhommissa kankaiden kanssa yleensä käytetään. Ja sitten ei pakollinen, mutta ihan hyödyllinen tämmöinen kiinteä viivoti. Lisäksi yhteen tiettyyn vaiheeseen käytetään tänään pihtejä, ei ollenkaan pakollista, mutta helpottaa yhtä työvaihetta tuossa myöhemmin. PEX-putken katkaisuun voi käyttää monenlaisia välineitä. Putkisakset on ehdottomasti ykkösväline, mutta ilman niitä pärjää. Itse olen rakentanut ehkä 50 PEX-kilpeä ja en ole putkisaksia omistanut, mutta kyllä ne elämää helpottaisi. Mutta vaihtoehtoja on sitten, tänään meillä on tämmöistä 15 millistä PEXiä, jos tekee vähän jykevämpää rakennetta, 18 millinen PEXi voi olla hyvä idea myös. Laitetaan vielä videon niin teksteihin tarkempi materiaalilistaus, niin ei tarvitse tässä kerrota kaikkea. Mutta 15 millinen on hyvä. Tämä katkee aika helposti jopa ihan katkoteräveitsellä. Hiukan vielä helpompi ja vähän sotkuisempi vaihtoehto on käytännössä tämmöinen hienohampainen saha, tässä rautasaha siis. Ja tosiaan helpoimpana sitten ne putkisakset. Katkoteräveitsellä hiukan vielä helpompi ja vähän sotkuisempi vaihtoehto on käytännössä tämmöinen hienohampainen saha, tässä rautasaha siis. Ja tosiaan helpoimpana sitten ne putkisakset. Kerrotaan pikkusen vielä PEX-rakenteita ja laitetaan sitten video jotain aikaleumaa, että milloin se itse rakennus alkaa, jos pelkästään siitä olette kiinnostuneita. Mehän julkaistiin myös viime vuonna tämmöinen Boffaus-opas pehmomiekkailun kirja. Ja täällä opastettiin PEX-rakenteisen kilven tekemiseen. Eli rakenne oli tässä tapauksessa tällainen, eli aloitettiin siitä, että meillä on 75 senttinen pätkä aurausputkea. Siihen rakennetaan ulkokehäputki PEXistä. Tämän jälkeen laitettiin sivutuet. Ja sitten lopulta 2 putkea, jotka toimii kilven kupurana ja estää kilpeä painumasta niin kilven käyttäjän kättä vasten. Eli jos tässä meillä on käsi noin tyrkyllä, meillä on täällä nuo sivutuet ja sitten meillä on ristiin menevät putket tuossa. Tässä on semmoinen heikkous tässä rakenteessa, että helposti tästä tulee pikkusen löperö, eli jos tätä kilven kupuraa lähdetään kovasti painamaan käyttäjän kättä vasten, niin se saattaa myös painua sinne asti, jos rakenne ei ole tarpeeksi tukeva tai tuossa on tarpeeksi tilaa. Tänään tehdään pikkusen samalla ajatuksella tämä meidän kilpi, mutta yhtä putkea yksinkertaisemmalla rakenteella ja semmoisella, joka varmistaa, että tuo ei pääse käyttäjän kättä vasten osumaan, mikä on säännöissä myös meillä vaaditaan, että kupura ei saa osua käyttäjän käteen. Eli jos joskus näiden kirjojen ohjeilla teette kilpeä, voitte harkita tämmöistä variaatiota siitä. Eli edelleen tässä olisi niin kuin 75 senttinen keskiputki meillä, mutta sitten sen sijaan, että nyt lähdettäisiin rakentamaan sivutukia ja kupuraa 4 pätkästä, niin tehdäänkin yksi lyhyt peksipätkä suoraan. Eli tässä on sivukuvanto taas, niin tämän keskiputken suuntaisesti. Nyt kun se on tällä tavalla rakennettu, niin ei käytännössä minkäänlaisella voimankäytöllä ole mahdollista, että tämä kupura osuisi käyttäjää kättä vasten. Samalla me saadaan pikkusen vähemmällä määrällä putkeen rakennettua tämä kupura. Eli se on vähän nopeampaa,
ja niin kuluttaa vähemmän materiaalia. Ja nyt tässä sitten laitetaan ne sivutuet sillä tavalla, että ne tulee suunnilleen samalle tasalle kuin tuo kupuran uloinpinta, jolloin se ei ihan samalla tavalla se etupehmuste, kun se viritetään tuohon, niin pääse syöpymään tuo kupuroputki sen läpi. Tehdään kuitenkin pikkusen pienemmässä koossa tämä rakenne. Piirretään tuo vielä loppuun. Eli tuossa oli tuo kupura ja sitten sivutuet tulee osittain tämän sormisuojan tai kupuran tueksi. Nyt meillä on vähemmän putkea, paremmin painamista kestävä kupurarakenne ja niin nopeammin tehtävä kilpi. No sitten käytetään ihan samaa ideaa nyt tässä tänään tehtävässä kilvessä, mutta otetaankin nyt puolet tuosta aiemmasta mitasta, eli 37,5 senttiä. Laitetaan siihen täysin pyöreä kehäputki. Tehdään taas sormisuoja tuohon ja sitten tällä tavalla. Eli täsmälleen sama rakenne kuin tuossa ovaalikilvessä, mutta vähän pienemmässä mittakaavassa. Eli tällä samalla rakenteella on mahdollista tehdä aika monenkin eri kokoisia kilpiä. Jos vielä tuosta haluaa yksinkertaistaa tämmöistä kaavan kilpeä, niin tehdään alku tähän tyyliin, mutta 2 sivutuen sijasta vähän oikaistaan ja tehdäänkin se vaan yhdellä. Eli vähän yksinkertaisempi olisi vielä mahdollista toteuttaa, mutta tuo syö sitä kilven etupehmustetta sen verran paljon tehokkaammin, että mennään tämmöisellä varmemmalla tukevammalla, joka on myös skaalattavassa sitten isompaan kilpeen. Okei, se teoriasta päästään itse työhön, joka lähtee siitä, että meillä on aurauskeppiä eli 25 senttistä aurausviittaa. Säännöthän ei määrittele, että tämän pitäisi olla juuri tämän paksusta, mutta on ihan hyvä idea, että tässä on riittävästi paksuutta. 37,5 senttiä. Tämä menisi jopa mattoveitsellä, jos oikein nyhertää, mutta ei ole hirveän miellyttävää hommaa, eli käytetään tässä rautasahaa. Seuraavaksi tehdään pienet lovet putken päätyihin. En tässä normaalisti käyttäisi kynää, mutta asian havainnollistamiseksi, eli ihan pienet lovet kumpaankin päätyyn 2 lovea ja sitten vielä noin senttipäädystä 90 astetta lovista sivuun niin reijät. Sama juttu toiseen päähän. Katsotaan, että lovet on suunnilleen samassa kohtaa. Ei ole hirveän tarkkaa. Tämä Peksi-kilven rakennus ei ole todellakaan millimetripeliä eikä edes senttiperiä. Jos itse rakennan kilpeä itsellä, niin en välttämättä edes käytä kynää mittaamiseen tai kynää merkkaamiseen enkä viivotinta mittaamiseen. Ehkä vielä tästä kilven rakennustavasta tässä samalla mainitsen, että käytän tämmöistä yhden reiän tekniikkaa, eli poraan vaan toiseen liitettävistä putkista aina reijän ja käytännössä siis putken päätyihin, mutta en sitten siihen vastinkappaleena olevaan putkeen, siihen keskelle putkeen, että se ei heikennä rakennetta. Tämä tämmöinen nippusiteillä ilman mitään kuumennusta putkille tehtävä rakennustapa niin on sekä työturvallinen että nopea ja sen takia suosin tämmöistä, että vaihtoehto sitten olisi käyttää kuuma ilmapuhallinta peksien kuumentamiseen, mutta kilven tekemisessä se ei ole sekä yhtä työturvallista, mutta myöskin aika paljon vaivalloisempaa ja vaatii tuuletettua tilaa ja niin edespäin. Eli vahvasti suosittelen juuri tällä tavalla tekemään kuin mitä tänään ohjeistetaan. Seuraavaksi tarvitaan peksiä, eli nyt meillä on tämä keskiputki tässä kohtaa valmiina. Yes. Eli seuraava vaihe on sitten tämä ulkokehän tekeminen.
Ja nyt sitten kun erilaisia mittoja tässä sanon ja muuta, niin teen aina itse mittaukset ja ilmoitan mitat siten, että se on oletettu, että se on mitattu täältä kerän ulkokehältä. Eli tässä tapauksessa ulkokehä on noin 125 senttiä, eli tuossa kohtaa. Mutta jos teillä on pikkusen erikokoinen kilpi, niin tämän voi myös testata ihan vaan mallailemalla tuota putkea siihen keskiputken ympärille. Eli jos laitetaan tämä nyt suunnilleen tuohon ja katsotaan, että mitat suunnilleen täsmää. Eli tässä nyt on noin 40 senttiä, jos meillä on 20 senttiä kumpaakin suuntaan sivusuunnassa. No nyt olisi suunnilleen. Niin voitaisiin todeta, että tästä kohtaa katkaistaan. Eli saatiin puolisen senttiä vähemmän kuin mitä tuo äskeinen oma merkki oli. Eli siitä vaan katkaisu. Tässä kanssa tämä joko sahaamalla tai sitten täällä katkoteräveitsellä. Nyt näköjään saha osuu nopeammin käteen. Tämä kehäputki on hyvä liittää ja muotoilla kokonaan ympyräiseksi jo niin kuin yksistään, eli ei mallailla tätä vielä tähän näin. Voidaan toki varmistaa, että pituus oli hyvä. Näyttää pyöreältä minun silmään. Jos tässä lähtee niin jotenkin liittämään tätä kehäputkea ennen tätä ympyrän sulkemista, niin meillä helposti tulee semmoinen vesipisaran muotoinen tästä putkesta, eli jää ikään kuin tänne tämmöinen törkeä kulma. Eli hoidetaan se alta pois sillä, että tehdään tuo ympyrä valmiiksi jo ennen keskiputkeen liittämistä. Tämä on yksi työvaihe, mitä kirjassa ei ohjeistettu tai ohjeistettiin pikkusen eri tavalla. Jos teillä on vähän hermoja ja luottamusta teidän työkalun käyttötaitoihin, niin tämä on vaihe, joka kannattaa tehdä. Eli me tarvitaan pieni ruoto tuonne sisälle, kun tehdään tämä liitos. Katkaistaan sitä varten tämmöinen ns. Sopivan mittainen pala. PEX-putkeen vajaa 10 senttiä, ehkä 8 senttiä. Ja halkaistaan se noin 1/3 siitä pois. Tämä on pikkusen hazardityövaihe. Kannattaa katsoa aika tarkkaan, ettei veitsi pääse lipsahtaa. Voi myös kokeilla sahan avulla tätä. Eli noin 1/3 tuosta ruodosta sahataan, leikataan pitkittäissuunnassa pois. Eli tämmöinen pala saatiin aikaiseksi. Tehdään vielä pienet viisteet päätyihin, että se mahtuu tuonne alkuun menemään. Ja täällä nyt oli se ainoa hetki, kun tätä pihteä tarvitaan. Ei ole välttämätöntä. Joo, eli tämä ei ihan helposti tuohon meni. Niin pikkusen pihtien avulla puristan sitä ryttyyn, jotta se paremmin mahtuu tuonne toisen putken sisälle. Noin. Siinä on aika hyvin hahmollaan, mutta vielä on tuota pisaramaista muotoa, eli tehdään tää vielä teipin kanssa semmoiseksi, että se ei siitä ala purkautua. Teipataan tää aluksi lyhyillä teipinpätkillä ihan vaan, että se pysyy paikallaan tähän tyyliin. Tässä on hyvä painaa pikkusen suoremmaksi tätä, eli pakottaa niin kuin vähän yli sen ympyrän verran tuota saumaa, jotta sitten kun se joustaa takaisinpäin, niin se on lähempänä totuutta. Otetaan vielä 2 tämmöistä pitkähköä lasikuituteipin pätkää ja
Mä laitan aika tiukalla spiraalilla vielä ensin yhdestä suunnasta koko sauma yli. Ja samaan aikaan voi vähän tosiaan ekstraa painaa vielä alaspäin tuota saumaa. Ja sitten toisesta suunnasta, eli nyt tulee tämmöiset lasikuidut vähän ristikkäin. Noin. Ei ihan täydellinen ympyrä, mutta riittävän lähellä. Ja nyt kun me napsautetaan keskiputki tuonne paikalle, niin ollaan jo aika lähellä ympyräistä. Seuraavaksi laitetaan nippusiteet. Nämä ei vaadi ihan hirveätä ymmärrystä, eli sujautetaan vaan tuo häntä tuolta reiistä läpi ja nippuside sillä tavalla, että tämä häntä menee leveämmästä puolesta sisään ja tulee kapeammasta ulos. Sen kyllä tietää, jos se laittaa väärinpäin, eli se ei vaan lähde kiristymään sitten. Jätetään niin, että lukot on samalla puolella kilpeä. Eli tässä ikään kuin samalla päätetään, että se puoli, minne lukot tulee, niin suosittelen jättämään sen käyttäjän puolelle kilpeä, niin nämä ei ole sitten syömässä pehmusteita. Eli nyt ne on samalla puolella kilpeä ja pyritään jättämään ne tänne ikään kuin pieneen koloon, mikä aurausviitan ja peksputken väliin jää. Eli aina lukko semmoisen mahdollisimman vähän haittaavan paikkaan, että se ei pääse pureutumaan käyttäjään tai pehmusteisiin. Semmoisen työvaiheen unohdin tehdä, mikä ennen lopullista kiristystä kannattaa tehdä, on se, että katsoo, että se kilpi on symmetrinen. Tästä ehkä vielä saan hilattua pikkusen jompaa kumpaa puolta, eli aika usein katon vaan silmävaraisesti, että näyttää riittävän symmetriseltä, että silmä ei huomaa eroa, mutta tämän voi ihan mittaamalla kokeilla. Eli viivottimella tuolta putken keskilinjasta katsoa, että täällä olisi putken keskilinjasta keskilinjaan 18,7 milliä. Ei ole noin tarkkaa, täällä on 20,5, eli tänään silmä ei ihan kertonut koko totuutta. Siirretään täältä toista saumaa vähän sivumpaa, 20, vähän yli 20, eli noin. Nyt oltaisiin symmetrisessä rakenteessa. Tässä kohtaa tarkistetaan vielä tuo kireys. Mitä halvempia nippusiteitä käytätte, niin sitä todennäköisesti napsahtaa. Tämä ei vaadi valtavasti voimaa, eli semmoinen napakka kireys, että siitä ei enempää niin liikettä tunnu, mutta ei mitenkään voiman kanssa. Nyt lukot on harmittomassa paikassa. Seuraavaksi katkaistaan nämä hännät. Tässä koukkuteräveitsi toimii tosi hyvin, jos semmoinen löytyy. Jos ei löydy, niin tämä ehdottomasti sitten katkoteräveitsellä. Eli laitetaan lukon tasaista pintaa vasten veitsi ja sitten leikataan häntä pois. Tässä kohtaa ehdottomasti kokeilkaa vielä sormella, että siellä ei tunnu semmoista terävää viiltävää pintaa. Eli se häntä todella saadaan siitä ihan juuresta katki. Noista saa helposti haavoja sormiinsa, jos tämmöisiä jää näkyviin johonkin. Tässä kohtaa sitten varmistetaan vielä saumat teipillä. Eli mä tykkään tehdä tämmöisellä yhdellä pitkällä teipinpätkällä, tää on aika nopeata. Eli laitetaan teippi vähän vinoon ja tuosta tän nippusiteen lukon yli. Ja sitten aletaan rullailemaan ensin yhdeltä puolelta keskiputkea ja sitten toiselta puolelta. Taas toiselta puolelta. Ja pyritään mahdollisimman kireästi teippi laittaa. Ja sitten kun häntä on tämmöinen 10 senttiä, niin käännetään se vielä tänne keskiputkeen vasten ja
pyöräytetään sen ympärille. Nyt on semmoinen liitos, että ei varmasti ole lähdössä mihinkään. Jotkut tykkää tehdä näitä rakenteita kokonaan ilman teippiä. Silloin kannattaa sen nippusiteenkin olla vähän laadukkaampi. Se on nopeampaa, mutta samaan aikaan hyväkin nippuside saattaa kyllä aika helposti sitä napsahtaa rikki. Ja tällä varmistetaan myös se, että saadaan nuo lukot mukavasti teipin alle piiloon, että vaikka sinne olisi jäänytkin joku vähän terävämpi kohta, niin se ei sieltä pääse viiltämään ketään. Siitä vielä keskiputken ympäri. Noin. En tässä vaiheessa, nämä on tämmöisiä saumoja, mitkä jää piiloon, niin ihan liian paljon jaksa käyttää ajatusta sille, että teippi menee ihan mahdollisimman rypyttömästi ja siististi, että se jää sinne pehmusteiden alle piiloon, ei ole kenenkään silmää häiritsemässä. Eli lähdetään tekemään sitä sormisuojakaarta kautta kupuraa. 25 senttinen pätkä putkee tähän. Tässä voi aina joko tussilla merkata sen kohdan tai sitten itse vähän laiskempana henkilönä niin jätän vaan peukalon kärjen siihen oikealle kohdalle ja nyt sitten putken katkaisu. Jos tekee tämmöisellä mattoveitsellä tämmöinen vähän niin kuin keinuttava liike ja samaan aikaan painaminen, niin toimii hyvin, mutta jos vähänkään olette epävarmoja veitsen käyttötaidoista, niin sitä sahaa mieluummin. Tämä putki taivutetaan pikkusen jyrkemmälle kaarelle, varsinkin keskittykää tänne mahdollisimman lähelle kärkiä, putken päätyjä. Sen jälkeen pienet viisteet. Tämänkin voi tehdä ihan ilman tussia, mutta jotta havainnollistetaan asia, niin piirrän tuommoiset pienet merkit tonne. Eli tuolta ikään kuin sisäkulmista noin senttiset viisteet sinne sitten. Ja menee ihan hyvin vaan mattoveitsellä, katkoteräveitsellä tämä homma. Eli tällä varmistetaan, että se putki istuu paremmin tuohon keskiputkeen vasten. Porataan vielä reiät nippusiteille, eli tuonne aika lähelle päätyä, semmonen vajaa sentti. Tässäkään tussia ei sinänsä tarvita, mutta jotta idea selviää hiukan paremmin. Se jäi työkalusta tuossa aiemmin sanomatta, että askartelualusta on erittäin hyvä investointi, eli tämä vihreä pätkä tässä, niin voi ihan rauhassa sitten porailla ja veitsellä viilellä niin on vähän työturvallisempaa tekemistä ja ei pöytä mene pilalle. Noin. Tämä on pikkusen kinkkinen vaihe ja tämä on se ehkä paras kohta, missä kohtaa ainakin se tussin käyttäminen on ihan hyödyllistä. Näillä mitoilla kun tehdään, niin laitan merkit tonne 9 sentin päähän tästä keskiputken päädystä. Ja nyt itse asiassa pidetään mielessä se, että kumpi oli se kilven käyttäjän puoli ja kumpi ulkopuoli. Eli mä käännän vielä toisinpäin, koska tällä puolella oli nyt nuo nippusiteiden lukot. Tehdään merkit tänne, eli kupura asennetaan vastakkaiselle puolelle kuin edellisten nippusiteiden hännät. Eli tämä väli tässä on nyt mulla 9 senttiä, tai tämä väli on noin parikymmentä senttiä, jos on vähän eri kokoinen keskiputki. Ja tämä tykkään tehdä niin, että laitetaan yksi nippuside ensin paikalleen loppukireyteensä ja jopa teipataan se kiinni, niin sitten se toinen pääty on helpompi kiristää paikalleen myös. Nippusiteiden hännät samalle puolelle. Elikkä
sillä tavalla laitoin tämän päädyn, että se osuu tuohon mustan merkin kohdalle tämä ulkolaita täältä. Katkaistaan nippusiteen häntä jo tässä kohtaa. Ja sen jälkeen sitten pitkähkö yksittäinen pätkä tätä lasikuituteippiä, jolla varmistetaan, että se ei varmasti ala liukumaan. Eli nyt keskityn siihen, että teippaan nimenomaan sekä tämän nippusiteen kokonaisuudessaan piiloon että tuon nippusiteen lukoon. Ei välttämättä tarvitse käydä tuolla putken sisäpuolella, vaan riittää, että tämä ulkolaide laittaa kohdilleen. Tässä kohtaa tietenkin on hyvä katsoa, että tämä sormisuoja tulee suunnilleen 90 asteen kulmassa suhteessa tähän ulkokehään. Noin. Sitten tämä toinen puoli. Jos olette oikein isokätisiä tai haluatte varmistella paljon tilaa tänne sormisuoja ja keskiputken väliin teen kädelle, niin sitten tietenkin vastaavasti tätä kannattaa pikkusen pidentää siitä 25 sentistä. Ja tämä väli, eli mikä jää tänne keskiputken ulkoreunan ja sitten tämän sormisuojaputken sisäreunan, tai siis molempien putkien sisäreunojen, niin se kannattaa olla vähintään 5 senttiä, mielellään 5,5 senttiä. Eli että varmasti kädelle on tilaa. Eli vaikkapa siinä olisi nyt pikkusen alle 5,5 senttiä näillä mitoilla tulossa. Tämä on suht kireä nyt. Katkaistaan taas häntä. Ja lasikuituteippiä vähän pitempi pätkä. Tämä kohta vaatii vähän voimaa nyt, että saan puristettua tuon päädyn oikealle kohdalle. Eli varmistetaan, että peitetään tuo lukkoteipillä ja että nimenomaan täällä ulkopuolella on tarpeeksi teippiä, että tämä ei pääse suoristumaan tai venymään ulospäin nämä päädyt. Siinä on suunnilleen se 90 kulma tässä. Vähän vielä hieno säädetään. Noin. Tässä kohtaa voit skipata videota sen verran, että jatketaan sitten näiden sivutukien laittamisessa. Mutta jos et ole tyytyväinen tuohon punaiseen törröttävään putkeen tai siihen miltä tämä näyttää, kuten minä en ole, niin tässä kohtaa on kaikkein parasta teipata tuo putki vielä umpeen. Mä teen sen nyt käyttämällä 2 teippiä, tai siis ensin mailateippiä. Tällähän mä voisin nyt tehdä myös koko rungon. Tosin teippirullo on niin iso, että se ei tuolta mahu kivasti. Eli tää on jo sinänsä ihan hyvä grippi suhteessa tuohon luistavaan aurausviittaan. Mutta mä teen niin, että mä nämä alkupätkät teen tällä mailateipillä ja sitten tuohon keskelle asennan vielä tennismailagripin. Eli nyt on, jos haluat vaan jatkaa kilpirakenteen tekemisessä ja miettiä gripin myöhemmin, niin skippaa videota siihen kohtaan, mutta jos tiedät jo minkälaisen gripin laitat, niin tässä kohtaa kun sen tekee, niin se on pikkusen helpompaa. Eli tämmöisellä spiraalimaisella teippauksella teippaan tämän rungon mustaksi. Noin. Toinen puoli teipattu, sitten vielä toinen. Nyt semmoinen tärkeä huomio, jos teitä kovastikin kiinnostaa se, että miten siistiltä lopputulos näyttää, niin ainakin itselle aika intuitiivista on tehdä juuri näin päin sitä kilpeä. Ja
katsoa, että se on siisti juuri täältä suunnasta katsottuna, mutta tämä puolihan meillä peittyy sitten pehmusteilla ja kilvenpäällisellä. Joten itse asiassa kilpeen rakentaessa, kun sitä lopputuloksen siisteyttä mietitte, niin se on nimenomaan tämä käyttäjän puoli, joka näkyy. Eli kannattaa teipihännät ja muut katsoa siten, että tämä puoli pysyy mahdollisimman siistinä. Eli tässä kohtaa, jos vilkaistaan tätä valmista kilpeä, niin täällähän kaikki on peittyneenä nyt tähän ja tuon tulee vielä kilvenpäällinen päälle. Siksi myöskään en ihan kauheasti jaksa keskittyä siihen, että miten siististi pehmusteet teipataan. Eli kilvenpäällinen peittää sitten kaiken tämän ja näkyviin jää tämä kohta. Se on hyvä pitää mielessään. Okei, siinä on nämä mailateipit. Laitetaan tennismailagrippi. Sählymailagrippeistä on myös monilla hyviä kokemuksia, mutta ehkä semmoinen vinkki, että sulkapallomailagripit ei tunnu kestävän meidän käytössä. Tämän voi joko pyörittää sellaisenaan tähän, mutta nämä on sen verran pitkiä nämä tennismailagripit ainakin, että näissä itse asiassa pärjää puolikkaallakin, niin säästyy toinen puoli gripistä sitten johonkin muuhun välineeseen. Niin itse tykkään aina puoliksi katkaista nämä. Tässä kun näitä viisteitä leikkaa, niin ne kannattaa leikata siten, jos siis halkaisee tätä grippiä, että toinen puoli jää toinen kylki jää tästä gripistä ikään kuin molemmilta puolilta pitemmäksi. Sama puoli jää molemmilta puolilta pitemmäksi. Eli täältä tulee kummastakin suunnasta tähän suuntaan ja sitten näin. Täällä on tämmöinen pieni liimalappu alkupäässä grippiä, niin siitä on hyvä aloittaa. Tällä puolikkaalla gripillä saa peitettyä suunnilleen tämmöisen noin 15 sentin alue, eli lähdetään tuosta liikenteeseen. Täällä on tämmöinen läpinäkyvä muovi. Otetaan se pois. Ja sitten semmoinen aika tasaisella kireydellä, ei tarvitse kiskoa ja venyttää tätä grippiä. Mutta silleen, että siihen ei varmasti jää ilmaa ja ryppiä. Ja niin, että tuo edellinen kerros menee semmoisen noin sentin verran, vajaan sentin verran. Seuraava kerros menee edellisen päälle, jolloin tästä tulee tuo 15 senttiä. Tätä otekohtaa. Noin. Grippien mukanahan tulee aina tuommoinen ylimääräinen teippi. Tässä tapauksessa kun meillä on kokonaan musta kahva tai tämä keskirunko, niin tykkään korvata tämän ihan vaan samanvärisellä sähköteipillä. Tämä sähköteippi tässä kohtaa ei mitenkään pakollinen siis, mutta grippi on kuitenkin viime kädessä kuluva osa, joten tykkään käyttää nimenomaan sähköteippiä sen paikalleen varmistamiseksi, koska tämä on sitten helppo myös avata ja ottaa pois, jos grippi tarvii myöhemmin vaihtaa. Noin. Siinä meillä on kahva ja nyt kuten huomataan, niin vaikka minkälaista voimaa tähän laitan, niin käytännössä en saa sormea osumaan tähän kaareen tuossa. Noin. Sitten lähdetään tekemään ne sivutuet. Tässä, jos on jotenkin erikoiset mittasuhteet tai sovellat tätä ohjetta, niin riittää, että silmämääräisesti hahmottelet noin, että se osuu tuonne kaareen ja sitten ulkokehälle sitten lisäksi. Eli suunnilleen tuommoinen mitta saatiin tästä aikaiseksi. Aiemmin kun olen tehnyt näitä, niin se on ollut 35 senttiä. Katsotaan, osuuko oma äskeinen mitta lähelle sitä. Ja kyllähän se osuu aika lailla millilleen.
sen mittainen pätkä. Toinen samanlainen. Tähän nyt ei tarvitse sen enempää mittailla, kun katsoo vaan silmämääräisesti, että se on suunnilleen sama. Noin. Sitten meillä on kaikki peksi, mitä tähän tarvitaan, eli voidaan tuo iso kerä siirtää jo sivuun. Tässä nyt sitten me halutaan, että pituus on sellainen, että kun täältä sivusuunnasta katsoo, niin nämä uudet sivutuet tulisi suunnilleen samalle tasolle kuin tämä kupuran ylinpiste tai pikkusen matalammalle. Se tarkoittaa sitä, että se meidän etupehmuste, kun se pingotetaan tuohon päälle, niin se tavallaan kaikki nämä 3 pistettä jonkin verran kantaa sitä pehmustetta, eikä se pääse niin tehokkaasti kuluu juuri tästä kupuran kärjestä. Joo. Porataan reiät. Riittää kun laittaa lappeelleen ja sentin päähän päädyistä niin reikä kumpaakin putkeen. Tässä taas sitten 2 nippusidettä per kilpi, eli kokonaisuudessaan, tai siis per putki, eli kokonaisuudessaan kilpeen tulee sitten 6 nippusidettä. Ei kovin suuri määrä. Täällä nyt sitten se lukko on hyvä jättää kiristäessä siten, että se jää tonne ei tähän ulkopintaan, eli ei tänne näin, vaan nimenomaan kiristäessä hoidetaan se tuonne sisäpinnan puolelle. Eli aina kun rakennetaan tällä tyylillä, niin tuommoinen alustava kiristys ensin, minkä jälkeen sitä on sitten helppo vielä siirrellä. Ja itse tykkään tehdä tälleen, tai suosittelenkin tekemään, että tehdään ikään kuin työvaiheen kaikki liitokset tällä alustavalla kiristyksellä ensin, tai jopa koko runko ensin. Ja sitten vasta kun voidaan se symmetria silmämääräisesti tarkistaa ja hienosäätää noita putkien päätyjen kohtia, niin sitten vasta lopullinen kiristys ja häntien katkaisu yhdellä kertaa ja teippaaminen. Noin. Ehkä olette jo huomanneet, mutta mainitsin nyt ääneen, että putkethan on kaikki nyt kaarella, koska tuo peksiputki alun perin tulee keräällä, niin en näe vaivaa siihen, että alkaisin jotenkin vartavasti niitä suoristelemaan. Tuo kaaravuus on ihan ok kaikissa putkissa. Eli joo, tarkastetaan, että tämä on symmetrinen silmämääräisesti. Tässä kohtaa voi ehkä mittailla, jos haluaa, mutta en ihan hirveästi semmoiselle antaisi painoarvoa, että kunhan se ei teidän omaa silmää häiritse, niin se on riittävän symmetrinen. Ja tosiaan tämä sivusuunta, että nämä kohdat on suunnilleen samalla tasalla tämän kaaren ylimmän pisteen kanssa. Sitä vielä vähän tässä hienosäädän. Noin. Lopulliseen kireyteen niin, että lukot jää tänne sisäpuolelle. Häntien katkaisu.
muistetaan tosiaan joka kerta kokeilla sormella, että siellä ei ole sitä terävää päätyä. Noin. Sitten päästään teippailemaan. Ja joka liitosta varten semmonen pitkähkö. Yksi pätkä riittää, kun teippaa ihan samalla tavalla kuin tuo kehäputki teipattiin tänne keskiputken päätyihin. Eli sieltä aloitetaan itse asiassa täältä sisäpuolelta. Muistetaan, että tämä oli se siivompi puoli tai se puoli, mikä halutaan pitää siivompana, kun se jää käyttäjälle jossain määrin näkyviin. Ainakin enemmän kuin tuo ulkopuoli. Noin. Ulkokehän liitokset tehty. Sitten olisi vielä jäljellä nämä kaksi liitosta täällä. Suoraan sanottuna nuo ei välttämättä edes liitosta tarvitsisi, kun ne tuossa lepää, mutta todennäköisesti kilpirakenne vähän jämäkämpänä pysyy torjunnoissa, kun ne myös edes pienesti teippaa. Tämmöisen X-liitoksen tykkään tehdä itse kahdella vähän tämmöisellä parikymmentsenttisellä teipinpätkällä, eli ikään kuin toinen puoli ja lukitaan ja sitten toinen puoli. Tässä nyt toteutan sitä, että olisi luontevampaa katsoa tuota ulkopintaa tätä teippausta tehdessä, mutta koska nämä liitokset on käytännössä ainoat PEX-liitokset, mitkä meille jää niin kuin paljana näkyviin, niin on hyvä, että ainakin vilkaisee jossain kohtaa tänne puolelle. Että onko se nyt tulossa siististi. Noin. Sen jälkeen seuraa taas yksi semmoinen vapaavalintainen työvaihe, jonka voi jättää välistä. Eli tässä on parikin kertaa maininnut nimenomaan tämä kupuran keskikohta on se, josta tämä etupehmusti kaikkein pahiten kuluu. Niin jos ylimääräistä viitseliäisyyttä on, niin tässä kohtaa on hyvä vahvistaa se toisella pätkällä retkipatjaa. Eli otetaan tämmönen hukkapala käytössä edellisen kilven tekemisestä. Leikataan semmonen noin 2,5 senttinen soiro, jonka pituus riittää siihen, että kun se asetellaan tähän näiden vaakatukien väliin, niin se peittää tämän kaikkein ulommaisen pätkän tätä. Tämä varmistaa sen, että etupehmustetta ei tarvitse vahvistaa sitten ihan heti myöhemmin. Nyt tähän kelpaa mikä tahansa teippi, mutta ihan silkasta turhamaisuudesta tai siitä, että haluan tietyn näköisen lopputuloksen, niin käytän valkoista mailateippiä ja täällä nyt on se ainoa syy, miksi se on mulla täällä tänään mukana. Että mä saan siitä lopputuloksesta saman värisen kuin nämä PEX-putket on. Ei ollenkaan pakollista, mutta pikkusen siistimpi lopputulos tulee. Eli laitoin tuon nyt ilmastointiteipillä ensin minipätkille kiinni päädyistä ja sitten tämmönen samanlainen spiraalimainen teippaus kuin millä kahva teipattiin, niin sillä tää vielä lukitaan paikalla, että se ei pääse pyörimään tuossa PEX-putken ympärillä. Tämmöistä vahvikepalaahan mikään meidän rakennesääntö ei vaadi, mutta käytännössä jos tätä ei tee, niin
siinä kilvessä ihan kuukaudessa parissa se etupehmuste on kulunut aika lättänäksi. Eli tämä varmistaa sen, että sitten se ei ihan heti tule vastaan se hetki, kun pitää korjata tätä etupehmustetta tai paikata. Tämän voi myös tehdä jälkikäteen aika helposti. Ihan vaan sillä, että ottaa tämmöisen samanlaisen soiron, ehkä vähän leveämpänä, ja sitten teippaa sen tuonne ulkopinnan ja etupehmusteen väliin jälkikäteen, mutta sitä ei mahdollista tehdä tällä tavalla näin siististi kuin mitä nyt saatiin aikaiseksi. Tai se on ainakin haastavampaa. No niin, runko on kasassa. Seuraavaksi lähdetään pehmustamiseen ja tämä on yllättävän nopea homma. Tässä oli tämä parimetrinen piirteeman putkiristepätkä. Itse tykkään näistä kilvenrakennussa just siksi, että nämä on sen verran pitkiä, että yksi tämmöinen pätkä riittää, ei tule tämmöisiä putkieristeiden välisiä saumeja. Toisin kuin jos käytettäisiin metrin mittaisissa pätkissä myytävää tavaraa. Eli tätä ei välttämättä tarvitse mitata. Tämä on noin 125 senttinen pätkä, mutta riittää ihan tämmönen, että kierittää tämän päälle ja sitten silmämääräisesti katsoo, että mihinkä se sauma osuu. Katkaisee siitä sitten. Noin. Tämä voi tehdä myös vähän samaan tyyliin kuin tuo ulkokehäputki tehtiin tai polkupyörärenkaita vaihdetaan, että teippaa tämän umpeen ikään kuin ennen kuin sen on laittanut tähän rungon ympärille ja sitten sujauttaa sen päälle, jolloin tuo sauma on ehkä vähän helpompi tehdä, mutta tai helpompi tehdä siistimmin. Mutta tämä tapa toimii ihan hyvin myös. Tai sanoisin, että on kätevämpi. Eli jesarilla teippasin päädyn ensin pitkittäisellä teippauksella, ettei se siitä lähde irti, ja nyt vielä varmistan sen tämmöisellä ympäriteippauksella. Se periaatteessa on siinä. Ei se siitä mihinkään ole lähdössä, mutta tässä kohtaa voi olla vielä laittaa pari ylimääräistä teipin pätkää. Sulkemaan tämä avoimen sauma, että se ei varmasti pääse siellä sitten pyörimään tai irtoamaan. Noin. Reunapehmuste oli siinä. Eli tämä on 13 milliä paksua putkieristettä. Meidän tämä PEX-putki oli 15 millistä halkaisijaltaan, niin putkieristeen sisähalkaisija on tässä myös sama 15 milliä. Seuraavaksi oli tämä retkipatja. Ja tähän nyt on monia tapoja taas, miten tämän voi laittaa, mutta itse suosin seuraava. Eli laitetaan ensin retkipatja pöytää vasten. Sen jälkeen käännetään kilpi väärinpäin. Ja laitetaan se tuonne nurkkaan. Siten, että saadaan alareunasta ja sivureunasta niin tuo putkieristeen ulkolaita täsmäämään tämän retkipatjan kanssa. Noin, eli se on kahdesta kyljestä nyt kiinni. Nyt me voidaan ottaa tussi ja
piirtää sitten tämä ulkolaita. Noin. Ei tarvitse irrottaa tuota retkipatjaa tässä välissä, vaan tästä vaan sitten saksimaan. Noin. Sen jälkeen laitetaan tää tämmöisillä ihan lyhyillä pienillä teippauksilla aluksi 4 pisteestä kiinni. Se periaatteessa riittää tässä vaiheessa, mutta mä teen sen 8, jotta seuraava työvaihe on pikkusen helpompi. Ja nyt sitten suunnilleen tarkkaile, että tää ikään kuin tämmönen ryppy tai aaltomaisuus on suunnilleen yhtä iso joka välissä. Tämä on tärkeä huomio lopputuloksen siisteyden kannalta. Noin. Jesariahan saa tosiaan tälleen ihan ilman saksiakin katkaistua sormipelillä, mutta jos ei meinaa onnistua, niin sakset on kyllä ihan hyvä idea ja itse asiassa itsekin käytän aika usein jopa jesaria leikatessa saksia ihan sillä, että sitä leikkuu reunasta saa oikeasti siistin näköisen. Että jos haluaa tehdä ikään kuin viimeisen päälle siivoa, niin voi olla ihan hyvä idea leikata jesarikin. Noin. Eli näillä pienillä pätkillä vaan valmisteltiin tää ja asemoitiin tää putkieriste etupehmusten niin seuraavaa työvaihetta varten, joka on se, että teipataan tää lopullisesti kiinni yhdellä teipinpätkällä. Tässä on vähän taas mielipide-ero, että miten tää etupehmuste kiinnitetään. Et tätä ei ole mitenkään pakko jatkaa tänne ulkolaidalle asti, vaan sinne sisälaidalle sitä reunapehmustetta riittää. Mutta nyt kun me tehtiin näin, niin tämä meidän seuraava vaihe eli ympäriteippaus onnistuu ihan älyttömän kätevästi. Ja tämä on myös se syy, miksi käytän tätä täysleveätä 50 millistä jesaria enkä vähän kapeampaa, koska nyt me saadaan tosi kivasti myös tämä reunapehmusteen reuna suojattua teipillä samalla, kun me kiinnitetään se etupehmusteeseen. Eli lähdetään tästä vaan, asetetaan teippi tänne ulkolaidalle niin, että se menee semmonen vähän yli tuosta etupehmusteen reunasta, eli tämmönen sentti maksimissaan. Ja sitten lähdetään vaan painamaan tätä etupehmustetta kilvenreunaa vasten samalla, kun tehdään tämä teippaus. Useimmat tekee tämän työvaiheen lukuisilla eri lyhyillä pätkillä jesaria. Sitä en suosittele ihan siksi, että miten paljon kätevämpi tämä yhden teipin taktiikka on. Tällä myös lopputulos on todennäköisesti aika paljon rypyttömämpi ja siistimpi. En ihan liikaa kiinnostu tässä kohtaa siitä, että tuleeko tämä nyt ihan rypyttömästi tämä jesari itsessään, vaan mua kiinnostaa nimenomaan, että tämä etupehmuste tulee mahdollisimman tasaisesti, siististi, koska jos se jää aaltoilemaan kovasti ja menee rypyille, niin se tulee näkyy lopputuloksessa kilvenpäällisen läpikin, mutta vähän ryppyyntynyt jesari ei todellakaan näe. Noin. Saatiin asennettua etupehmuste. Aika hyvä suoritus minusta, eli ei näy mitään semmoista aaltoilua täällä, mikä häiritsisi sitten. Nyt vaan sitten tämä teippi kiristellään loppuun asti.
Noin. Siinä on meidän lopputulos, eli valmis kilpi. Tuosta vielä kilventää päälle, niin saa nämä kaikki rypyt ja jesaroinnit piiloon sitten käyttäjältä. Ehkäpä kilven päälle sitten toisella kertaa. Kiitos.